Unit's Roadshow Pictures presents. Takapiha katsausta täällä. Viime yönä tuskotteli eilen illalla aika kunnolla lunta. Paviljonki on tuomassa tilassa. Raamit on paikallaan. Pöydät odottaa siellä kesää. Nuotiopaikka näkyy sieltä taustalta. Koiruus lähti kuselle. Puissa on lunta. Niistä on katollakin. Eilen tuli perkele. 6-7 kertaa katkes sähköt. Ja tietokoneessa ei ole akkua eikä minkäännäköistä upsia, niin se oli aina sitten virrat poikki. No, lopulta menin 9 aikaa taskulampun kanssa lueskelemaan. Välillä aina sai valon kanssa lukkeja. Hyvät unet 10-6. Semmosia. Tämmöstä täällä. Tää menee taas sarjaan näitä yleisiä höpinöitä. Takapihakatsaus.